puuro. Tykkään laittaa nuo jäiset vadelmat nykyään jo keittovaiheen lopussa tonne puuroon, niin ne ehtii sopivasti sulaa. Aamun kasvojenpuhdistuksen aika, ja kuten huomaatte, mun iho on tällä hetkellä aika hyvässä kunnossa, että selkeästi kasvohoito auttoi, että mulla oli aika kuiva iho, tehtiin se kosteuttava hoito, niin iho on nyt paljon hehkuvampi ja kosteutetumpi ja paljon terveemmän näköinen, eikä ole enää niitä näppylöitäkään juurikaan. Nyt kun kasvot on puhdistettu, niin käytän tätä kosteuttavaa kasvovettä, jonka sain Kauneushoitola Lempeähetkestäsi. Tää on tosi hyvä ollut kyllä ja tuomaan lisää kosteutta. Annostelen sitä vähän tähän kämmenelle. Ja sitten levitän kasvoille. Tätä ei tarvi manolopulla levittää, vaan ihan tälleen näin käsin. Ja tätä voi kerrostaa. Noin. Sitten tämmönen serumi. Sitten käytän vielä tätä Vita Liberatan Beauty Blur Facea. Täällä tulee kiva väri kasvoille. Sitten myös laitan vähän tätä kosteusvoidetta. En oikein tiedä, onko toi ihan niinku tarpeeksi kosteuttava, niin lisäksi vielä kosteusvoidetta. Noin. Mua ainakin on auttanut hyvät tuotteet ja sitten tosiaan kun tehtiin se kasvohoito, kosteuttava kasvohoito ja sitten vielä oikeat täsmätuotteet ja ihon huolellinen kosteutus, niin se on auttanut mun ihon ainakin saamaan paremmaksi. Tosiaan tervetuloa siis uudelle videolle. Unohdin sen tuossa ihan alkuun jo mainita. Nyt on sunnuntai 8. päivä syyskuuta ja enää 13 päivää ensimmäisiin kilpailuihin. Siis tää aika vaan menee ihan siivillä. Nyt tosiaan on enää 1 kova viikko ja sitten alkaa jo viimeistelyviikko. Tänään tuli alin paino. Mulla on nyt pari päivää otettu noista hiilareista 10 grammaa vähemmäksi joka aterialta ja alkoi paino sieltä hyvin tulla taas alas. Nyt vielä otetaan ihan viimeisiä loppukiristelyitä tonne Luxemburgin kilpailuun. Mutta dieetti sujuu tällä hetkellä oikein mallikkaasti, vaikka alkaa olla jo kyllä tosi väsynyt ja ei enää oikein huvita kauheasti tehdä mitään ylimääräistä, niin tietää, että se kuuluu tähän asiaan. Ja nämä viimeiset päivät kun jaksaa, niin sitten se työ palkitaan sillä, että pääsee sinne lavalle kunnossa. Ja mulle on siis kaikista tärkeintä se, että kun menen sinne lavalle, niin oon oikeasti hyvässä kunnossa ja pystyy olla itse tyytyväinen siihen kuntoon ja esiintymiseen, niin se on mulle niin kuin kaikista tärkeintä. Vaikka totta kai mulla on tavoitteet nyt korkealla, paljon korkeammalla kuin viimeksi esim. Että kyllä mun niinku päätavoite on se, että pääsee sinne top 3 SM-kisassa. Niin joo, sitä kohti nyt siis. Ajattelin tästä seuraavaksi lähteä salille. Mulla olisi selkä-rintatreeni. Olen tässä nyt joutunut treenaamaan tällä viikolla vähän enemmän yläkroppaa, koska kävin tuossa hieronnassa vasta, en tiedä vaikuttiko se siihen. Mulla oli pakarat tosi jumissa ja jalat noin niin kuin muutenkin, mutta gluteus medius oli niin kuin tosi jumissa.
Sitten sitä availtiin siinä ja sitten menin aika pian, en siis samana päivänä tietystikään, mutta hyvin nopeasti siitä hieronnasta menin sitten treenaamaan jalkoja, niin heti ensimmäisessä liikkeessä bulgarialaisessa joku vihlasi sieltä tosi kovasti ja sitten se jatkuvaa se vihlominen, niin joudun lopettaa sen jalkatreenin sitten kesken ja kerron valmentajalle tästä, niin sanoin, että olla tää viikko ainakin nyt varmuuden vuoksi treenaamatta jalkoja. Ja nyt se alkaa olla parempi, että nyt mulla ei enää tunnu siellä mitään. Tänään treenataan vielä selkärinta, mutta huomenna menen sitten treenaamaan jo jalkoja. Se on, kun kroppa alkaa olla jo niin kuiva, niin sitten paljon helpommin sattuu kaikkia tämmöisiä, että loukkaantumisriski on paljon suurempi. Voitaisiin alkaa tästä pikkuhiljaa lähteä sinne salille päin. Kello on tosiaan 20:09. Söin tossa reilu tunti sitten aamupalan ja nyt valmistaudutaan salille lähtöön ja aletaan tekemään treenijuomat ja mennään sitten salille. Sitten aika valmistaa treenijuomat. Tässä on nämä kaikki, mitä tulee tällä hetkellä. Yleensä aina tulee myös kreatiini, mutta se jäi pois tuossa viikko sitten, niin näistä valmistetaan. Niin, nyt tehdään ennen treenijuoma. Ja niin, siihen olen muuten käyttänyt tätä. Tosi hyvän makuinen hydrolysoitu proteiini. Käytän aina hydrolysoitua proteiiniä näissä mun treenijuomissa. Se imeytyy nopeasti. Niin tälle pisteet Skytechin 100% hydroisolate ja suklaamaku. Sitten treenin jälkeen ja ennen aerobista otan glutamiinia sekä BCA:ta. Tässä käytän tämmöistä maustettua BCA:ta. Tää Pulssin Pear Lime on kyllä tosi hyvä. Mulla on myös ollut tästä se Bubble Gum ja sekin on tosi hyvä. Se on semmoinen tosi makea ja tää on vähän kirpsakka. Noin. Sitten vielä aerobisen jälkeen otetaan Osmoa. Miksi mä laitan tämän purkin kiinni? Ja sitten mulla on myös Optimum Nutritionin Hydro Waytä, koska oon vähän hakenut, että mikä on parhaimman makuinen. Tää on maussa mansikka ja tää on mun mielestä ihan hyvä kanssa. Varmasti kun mulla kun ei ole aerobisia, niin kuin kehityskaudella vaikka, niin nää on niinku yksi sama juoma yleensä on ottanut samassa juomassa. Tällä dietillä ne otetaan 2 eri osassa. Ennen treeniä, treenin jälkeen ja sitten vielä vesipullo. Täällähän on lämmin. I don't wanna
just salilta kaupasta. Oli hyvä treeni. Kardios tuntui jotenkin, että sai puskettua siinä porraskoneessa. No joo, hei vaan sullekin. Sai puskettua itseäsi siinä kardiossa. Joo. No niin, huomioon kipeä vauveli. Sai puskettua itteensä tosi hyvin. Sano hei YouTubelle. Hei. Joo. Ja sitten kävin Lidlistä hakemaan muutamia juttuja. Toni on ollut koko viikonlopun reissussa Torniossa. Niin silloin auto. Kävin sitten salin jälkeen kävellen tuossa Lidlissä. Se on siis kotimatkalla. Niin ostin sieltä salaattia. Nämä on parhaat nämä tämmöiset rapeat salaatit. Mehukeitto, mansikka, sokeriton, basilikaa salaatissa, tomaatteja, sitten kurkkua, kananmunia, lisää tomaatteja, helmitomaatteja, nämä on ihan best. Funlight. Ja sit ostin kuukautissiteitä. En ostanut näitä kylläkään itselleni, vaan siis koiralle. Sillä on tommoset juoksupöksyt ja niistä on loppu ne eläinkaupasta ostetut koirien siteet. Niin kyllähän nääkin nyt käy. Niin mulla ei varmaan menkkoja nyt ole kuulumassa. Joo, nää ostin koiralle. Semmoset ostokset. Vaan tämmöstä pientä, mitä tarvitsee. Tultiin just koiran kanssa ulkoon ja tuli kauhea jano. Otetaan tästä vähän päivän Pepsi Maxi. No. Ja siis vitsi, nyt on syyskuun 8. päivä. Ja tuolla ulkona on joku 20 astetta lämmintä. Koirakin on ihan läkähtynyt, kun me käytiin semmoinen puolen tunnin kävely. Itekin oli ihan tää toppi päällä siellä, että niinku mitä hittoa. Kyllä mun puolesta saisi tulla jo vähän viileämmät kelit, että joku 15-10 olisi ihan hyvä, että jotenkin on ite niin silleen poikki, niin ei jaksaisi yhtään tuolla kuumassa kävellä ja mennä. Siis, no en valita tietenkään, parempihan toi on se, entä se, että niinku vettä sataisi, mutta on kyllä aika erikoista, että syyskuussa vielä tämmöiset kelit. Tuli sitä kertomaan myöskin, että tein tuossa tällä viikolla aiemmin vähän ostoksia kisoja varten, niin voisin esitellä ne nyt tässä. No niin, eli tää on tällainen Tokmanni Ost S. Eli katsotaan, kävin Tokmannilla, sieltä löytyi aika iso osa juttuja, mitä tarvin kisoihin, niin katsotaan. Eli ensimmäiseksi tämmönen Tela maalaussetti värilevitystä varten. Levitän siis itse värit. 3 kilpailua, niin tulee vähän edullisemmaksi tehdä se itse. Ja kaiken lisäksi mä oon tehnyt kerran sen itse ja se oli sille oikeasti aika helppo. Ja sit varsinkin kun tuolla KV-kisoissa kilpailee, niin monesti on nähnyt niitä vihertäviä värejä, niin ei kiitos. Mulla oli tarkoituksena, että tekisin eka tuolla Protonilla ja Jantanalla, että Protonista tulisi toi pohja. Mutta sitten kun katson niitä mun kisakuvia, missä tein sen sillä Protonilla, niin se ehkä vähän vetää silleen oranssin näköiseksi. Niin ajattelin sitten kokeilla tuota Toptania. Oon tilannut ne ei ole vielä tullut. Toivottavasti ne kerkee tulla, pitäisi kyllä. Että siitä tulee sellainen oikeasti kunnon ruskea. Ja valmentajakin suositteli sitä Toptania ja meidän tiimistä tosi moni tekee sillä. Niin tilasin itsekin myös sitä sitten. Sitten ostin tämmösiä pikkurasioita. Nämä on käteviä noin niin kuin muutenkin. Mutta näihin voi laittaa päkkärille kuivattuja hedelmiä, suolaa, jotain mitä tarvitseekaan. Sitten, no varmasti jokainen fitnessurheilija tietää mihin käyttöön nämä on. Eli pissakuppeja. Pohja leikataan irti ja käytetään kun käy pissalla, ettei sitten jää mitään rantuja jalkoihin. Ostin vähän erilaisia päitä tuohon Telaan. Sitten ostin ihan vaan roskapusseja. Ja no ostin
tämmösen suihkumyssyn, eli et voi laittaa hiukset sitten tämmöseen, kun se kampaus on tehty. Ja varmuuden vuoksi, jos tää ei ole sopiva, niin ihan vaan tämmösiä roskakasseja. Niin voi laittaa vaikka roskapussi päähän sitten. No, sitten osti tämmösen matkasetin, ettei tarvitse kaikkia pulleja ja puteleita raahata, mitä nyt sattuu tarttumaan noilla kisareissuilla. Tommonen. Ja sitten osti tämmösiä suljettavia pusseja, jos sattuu johonkin tarttumaan. Laittaa vaikka ruokaa näihin tai jotain, nää on kotonakin ihan käteviä. Sitten osti tämmöstä pikaliimaa, jos sattuu tarttee. Tämmönen piikikampa. Luukintekijä sanoi, että tällainen kantsis olla. Jos tarvitsee korjailla tukkaa tai jotain tehdä, niin sitten tämmönen minilakka. Ja tämmönen peesi kynsilakka vaan, niin saa noin varpaakynnet laitettua. Kisakynnet käyn ottaan ensi viikolla. Joo, siellä ei ollut sen enempää. Vielä tarttis ehkä varmuuden vuoksi neula ja lanka hommata. Tai mulla pitäisi kyllä olla jossain, mutta katsotaan löytyykö niitä. Sitten oon ostanut kofeiinitabletteja. Eilen itse asiassa ostin töistä näitä. Niin kisapäivänä jos tarvitsee vähän kofeiiniä, koska todennäköisesti nesteet katkee siinä edellisenä päivänä. Niin sitten et saa kofeiiniä jostain, koska on kumminkin tottunut käyttämään. Täällä mulla on kisakoruja. Nää nyt sattuu olemaan täällä kassissa. Yrittänyt kerätä näitä samaan paikkaan, missä säilytän näitä kaikkia kisajuttuja. Korviksia ja sormuksia. Tosta puuttu nyt ne pinkit korvikset, mitkä mulla oli viime videolla siinä, kun näytin niitä kisapikineitä. Mut ne oli ihan sika isot. Ne oli isommat jotenkin, mitä olin ajatellut, niin en tiedä nyt laitanko niitä. Näyttääks ne liian isoilta. Ja ne oli kyllä tosi raskaat. Ja ne tuli niinku tyyliin johonkin tänne asti. Täytyy vielä miettiä. Nämä hopeiset vois sopia siihen kanssa ihan hyvin. Kun tuo koira aloittaa aina leikkimisen just silloin, kun mulla on kuvaus kesken. Olen myös ostanut bikiniliimaa. Tästä on nyt kyllä just puhuttu, että tää on huonoa, mutta mulle kyllä käytettiin tätä ekoihin kisoihin ja kyllä mulla pysyi tällä ihan hyvin. Katsotaan, jos tätä tarvitsee johonkin, tarvitseeko liivata piksuja vai ei. Kuorinta, tämmönen Protonin oma kuorintavoide. Mulla kyllä on jotain kuorintaa, mutta kuorintavoidetta nyt tarvitsee aina ja töistä sain silleen suhteellisesti. Niin kuoritaan tällä nyt vielä ensi viikolla. Sitten varmaan vielä alkukisaviikosta. Sitten mulla on vielä kosteuspyyhkeitä ja miesten kertakäyttöhöyliä. Ja siis itse aina sokeroin itseni, mutta koska se on vähän haastavaa sokeroida itseensä, aina ei pääse ihan joka paikkaan, niin näillä höylillä sitten vielä viimeistellään kaikki karvat pois. Siinä on nää nytten ainakin. Sitten toki mulla on tietyt lisäravinteet ja jutut, mitä käytetään viimeistelyviikolla. Ne nyt ei ole tässä, enkä ala niistä oikeastaan tässä sen enempää puhumaan. Et katsotaan sitten, kun mulla tulee kun teen ton viimeistelyviikkovideon, että mitä siinä sitten tapahtuu. Alkaa kyllä olla jo tosi odottavainen fiilis noita kisoja kohtaan. Tosi innostunut ja ihan silleen varmakin olo on, että toki jännittää jonkun verran, niin huomaa, että niinku tosi paljon ajatukset pyörii jo niiden kisojen ympärillä. Mutta ei ole mitään semmoista ihan kauheata jännitystä. Ainakaan vielä toivotaan, että ei ihan kauheata jännitystä tulekaan. Mutta kyllä sitä välillä niinku on just kauhean epävarma. Miettii, että onko tarpeeksi kireä ja pääseekö tarpeeksi kireeksi ja niinku, että miten kaikki tulee menemään, mutta se kuuluu asiaan. Kello on nyt 3. Pyykit tuolla pesussa, niin menen ne laittaa kuivumaan. Sitä ajattelin tänä iltana käydä saunassa ja tehdä vähän kehohuoltoa. Ei ole enää mitään muuta suunnitelmia tälle päivälle. Ottaa vaan rennosti. Mutta voisin lähteä nyt tosiaan noi pyykit laittaa, niin
palataan asiaan myöhemmin. Mun päivällinen. Kello on 4. Kananjauhelihaa, täysjyväpastaa, kaloriton BBQ-kastiketta ja salaattipohjalla, salaattikurkku, tomaatti. Editoin tossa videoa. Sain sen aika pitkälle jo ja kello on nytten 6:30. Mä alkoin väsyttää ihan tajuttomasti. Menen nyt käyttämään koiran vielä iltapissalla ja sitten ajattelin lopetella tämän videon tähän. En usko, että jaksan edes lähteä tänään sinne saunaan enää. Niin paina tykkää, jos tykkäsit videosta ja käy heittää kommenttia. Ota myös kanava seuraukseen, niin nähdään sitten ensi videolla. Varmaan teen vielä ensi viikolla jonkun videon ja sitten tulee jo kisaa viimeistelyviikko video. Mutta ensi kertaa. Moi moi!